Suuret teot alkavat pienestä ideasta. Hyvinvointi ja onnistuminen rakentuu pienistä keksinnöistä. Pienillä teoilla ja innovaatioilla voi olla valtava vaikutus ympäristöön ja ihmisiin. Tarvitaan vain oikea kasvualusta. Me Kajaanin ammattikorkeakoulussa rakennamme tulevaisuutta ja luomme uutta. Monialainen kampuksemme takaa sen, että meillä et ole ideasi kanssa yksin. Istuta ideasi puhtaalle kainuulaiselle kasvualustalle ja anna sen jalostua yhteistyön voimasta. Kestävä kehitys ja ihmisten kohtaaminen digitalisoituvassa maailmassa ovat kulmakiviä jokapäiväisessä toiminnassamme. Yhteisöllisyys ja verkostoituminen ovat avainsanoja idean eteenpäin viemiseen. Tiivis yhteisömme tukee menestystarinaasi alusta alkaen. Olemme mukana kehittämässä ja kirkastamassa ideasi kohti tavoitteitasi. Uskomme, että sinun yksilöllinen polkusi on merkityksellinen. Me olemme edelläkävijöitä ja meiltä valmistuu tulevaisuuden huippuosaajia. Tule tekemään suuria tekoja Kajaanin ammattikorkeakoulussa. Huomenta ja tervetuloa taas tänne KAMKin koulutusesittelyyn. Minä olen Härkösen Elisa ja olen täällä KAMKissa markkinointisuunnittelijana ja olen tänään taas juontamassa tässä tätä meidän haastattelua. Ainahan näitä esittelyjä meillä on tiistaisin ja torstaisin kello 10 täällä Twitchissä. Ja jos ei pääse tälle livenä katsomaan, niin ei mitään hätää, ne näkyy 2 viikkoa täällä kanavalla vielä edelleen. Kannattaa huomioida semmoinen, että siinä näkyy noin 10 minuuttia sitä meidän alkukuvaa täällä Twitchin puolella. Eli kannattaa, voi kelata sen alun ja sitten lähtee se varsinainen esittely sitten siellä käyntiin. Ja myöhemmin, noin 2 viikon kuluessa, nämä tulee sitten näkyviin myös tuonne meidän verkkosivuille. Sinne koulutusesittelyt kohtaan tulee linkki sitten tekstitettyyn versioon ja myös sinne meidän tutkintojen esittelysivuille tulee sitten aina jokaisen koulutuksen kohdalle video tekstitettynä sitten jälkikäteen katsottavaksi. Nyt tämän live-esityksen aikana voitte laittaa meille kysymyksiä. Siellä on se chat-toiminto. Jos sulla on Twitch-tili, niin ihan normaalin tapaan vaan sinne chattiin kysymys ja me täältä niitä poimitaan ja sitten vastaillaan teidän kysymyksiin. Tuolla chatin puolella on myöskin porukkaa, joka vastailee sitten ihan siellä chatissa suoraan. Jos sulla ei ole Twitch-tiliä, niin ei mitään hätää. Siellä on sellainen painike, missä lukee Create your own wish. Seitä klikkaatte, laitatte kysymyksen, niin meidän tuolla notausta chattaajat sitten siirtää sen kysymyksen tänne meille nähtäväksi, niin päästään vastaan niihin kysymyksiin. Ja ihan rohkeasti kannattaa niitä tänne nyt laitella, niin tulee kaikki asiat varmasti selväksi. Ja tänään meillä nyt on siis vuorossa restonomi- ja turismikoulutukset. Ja kuten viime viikollakin, niin mulla on täällä 2 opiskelijaa mulla seurana. Tervetuloa! Kerrotteko, ketäs olette ja mitä opiskelette ja missä vaiheessa teillä opinnot on menossa? No niin, moikka vaan kaikille. Mun nimi on Maria ja opiskelen suomenkielisellä linjalla restonomiksi. Ja 4. vuosi on minulla käynnissä. Terve, eli Josefina Korolainen tässä ja restonomiksi opiskelen nimenomaan matkailurestonomiksi ja mä oon sitten tuossa englanninkielisellä linjalla ja mulla on tällä hetkellä 3. vuosi menossa. Tervetuloa. Mites te päädyitte turismia ja restonomia koulutukseen? No mulla on semmoinen tausta, että mä oon ollut kaupan alalla semmoisen 7-8 vuotta. Ja sitten rupesi tuntumaan, että nyt haluaisin jotain uusia juttuja, kyllä että joku uusi uravalinta. Ja mä oon oikeastaan koko elämäni tykännyt liikkua luonnossa ja harrastaa ihan aktiviteetteja luonnossa. Niin jotenkin sitten sitä kautta rupesin rakentamaan, että no mikä koulutus voisi liittyä tähän. Ja oon myös tykkään niin kun matkailla ja sitä kautta olla niin kun kontaktissa myös niin kun ihmisten kanssa, jotka tulee muista kulttuureista. Ja englannin kielen taito on silleen ollut, että lähellä sydäntä tykkään käyttää englannin kieltä. Joo, ja vähän sama homma itsellä, eli pidemmän tien kautta tänne.
Olen siis hakenut aikaisemmin lääkikseen useammankin kerran ja siinä sivussa tehnyt myös kaupan alan hommia. Mutta lääkiksen ovet ei auennut ja mietin, että okei, no jotain muutakin voisi toki elämällänsä tehdä. Ja rupesin sitten miettimään, että no missä voisi yhdistää hyvinvointia, matkailua, tapahtumatuotantoa, kieliä ja Kaskumaa-Kajaanin ammattikorkeakouluhan sieltä sitten löyti vaihtoehdoksi. Eli sitä kautta olen sitten löytänyt tavallaan tämän tien itselleni. Joo. Tuossa olikin tarkoitus kysyä, että miten päädyitte KAMKiin, että oletteko te lähialtoista kauempaa? Maria jo kerroitkin vähän se, että miten tänne päädyit, että se oli suoraan se sun idea, mitä sä haluat lähteä toteuttamaan, mutta ootko sä mistä päin sitten kotosi, mistä sä oot tänne tullut? Seinäjoelta, eli en ole ihan siis lähialueelta, mutta katoin siis, että tavallaan täällä yhdistyi ne omat kiinnostuksen kohteet täällä Kajaanin ammattikorkeakoulussa ja itse Seinäjoella olisi ollut myös restinoviopintoja saatavilla, mutta ne suuntautui sinne ravintolapuolelle. Ja sitten vielä se, että tietysti täällä oli erikoisuutena se hyvinvointi- ja aktiviteettimatkailu, mistä pystyisit valittamaan itselle sen hyvinvointimatkailun nimenomaan suuntaukseksi. Eli se erittäin vahvasti sitten toi tänne suuntaan. Joo, itse olen kotoisin Kuopiosta. Kuopiossa on kanssa sama tilanne, siellä olisi ollut tämä restonomipuoli, mutta halusin nimenomaan just matkailun puolelle. Ja just tuo, että täällä on tämä aktiviteettimatkailu, minkä halusin sitten valita, niin hain oikeastaan, en hakenut minnekään muualle, hain tänne ja onneksi pääsin. Täältä itsesi löysit. Kyllä. Joo. Päivätoteutus ja monimuotohan meillä on restonomikoulutuksessa sillä suomenkielisellä puolella. Englanninkielisellä puolella on vaan ja ainoastaan päivätoteutus. Mutta Maria, ilmeisesti sä olet päivätoteutuksen puolella, eikö vaan? Kyllä, eli sinne hain ja sinne päädyin ja olen ollut siihen tyytyväinen, että ihan 24/7 koulussa niin sanotusti, eli siellä päivälinjalla. Joo. Se on ollut hyvä ratkaisu itselle. Aivan. Sen verran katselijoille tiedoksi, että meillähän on restonomeilla myös tämä monimuotototeutus. Se on yleensä meillä syksyn yhteishaussa, eli ei ole nyt ensi keväänä tulossa hakuun, mutta syksyllä kannattaa sitten katella sitä taas tuolta. Eli siinä sitten opinnot alkaa aina tammikuussa. Joo, tuossa pikkusen kerroittekin teidän suoraan teidän suuntautumista ideoista. Pikkusenhan ne on nyt muuttuneet tässä vuosien varrella. Meilläkin nämä suuntautumiset ja ne on vähän täsmentynyt ja ehkä jopa laajentuneet nyt sitten. Elikkäs nykyään suomenkielisellä puolella on tämä tapahtumatuotanto ihan suoraan suuntautumisena. Sitä ei tämän Marian aikana vielä olla niin kuin suorana suuntautumisena. Ja sitten englanninkielisellä puolella on hospitality management ja event management. Mutta näissähän on se hyvä puoli näissä tutkinnoissa, että tähän voitte napsia niitä suuntautumisia sitten vähän niistä muista koulutuksista. Jos nyt tuntuu, että se on se hyvinvointi tai joku muu semmoinen, niin sitten voi katsoa sieltä sportin puolelta tai liikunnan puolelta niitä. Tai sitten myöskin aktiviteetti, matkailu ja muun puolella, niin siellä löytyy myöskin sieltä liikunnan puolelta sitten ja sitä voi valita. Mutta te olette teidän opintopolkua aika yksilöllisesti molemmat räätälöineet täällä meillä. Kerrotteko vähän, miten te olette... Mitäs kaikkea te olette meillä täällä opiskellut sit loppupeleissään? No hyvin monipuolisesti kaikenlaista. Eli mulla oli tosiaan lähtökohtana se hyvinvointimatkailu siellä ja sitä kautta on tullut tietysti erilaisia kursseja. Mutta sitten halusin myös paljon sitä tapahtumatuotantoa itselle ja sieltä tavallaan kokemusta. Eli on esimerkiksi projektien kautta sitten suuntautunut niin sanotusti sinne tapahtumiin ja sitten myös harjoitteluilla on tietysti pystynyt paljon vaikuttamaan siihen, että minkälaista tietotaitoa pystyy sitten koulun aikana nappaamaan. Ja itseä tosiaan se hyvinvointi noin muutenkin kiinnosti, että harkitsin myös PT-opintojen yhdistämistä siihen omaan ura- ja opintopolkuun, mutta se oli sen verran haastava ja iso kokonaisuus, että siihen en päätynyt, mutta ravitsemuksen kursseja on esimerkiksi napsinut sitten sieltä riikkareiden puolelta ja sillä tavalla tavallaan monipuolistanut edelleen sitten sitä omaa osaamista. Joo, ja itsellä ehkä meni semmoinen ykkös-kakkosvuosi oli vähän semmoista, että niin hyvä kun kokeilee vähän kaikenlaista ja sitten se rupeaa, varsinkin toisena vuonna rupeaa sitten selkeytymään, että mikä mua niin kuin itseä kiinnostaisi. Ja oikeastaan sitä mä halusin myös kokeilla, että minkälaista olisi firman perustaminen. Eli mä olin viime keväänä semmoisella yrittäjyyskurssilla, tämä kurssi oli ihan siis suomeksi. Ja siellä me tehtiin omat firmat ja sitten niin kuin ihan alusta alkaen, mitä se vaatii, niin se oli kyllä tosi hyvä kokemus. Ja sitten oikeastaan nuo harjoittelutkin on ollut semmoisia, että ne on saanut oikeastaan tehdä niin kuin sen perusteella pystyy hakemaan niitä harkkoja, mikä sua itseä kiinnostaa.
Et se onkin oikeastaan näissä, mun mielestä näissä opinnoista tosi hyvä pointti, että ei aina menisi niinku helpoimmalla, vaan yrittää tehdä niitä asioita, mitkä oikeasti itseä kiinnostaa, niin saa minun mielestä niinku parhaimman hyödyn tästä koulusta. Meillä on tullut kysymys, onko Kajaanissa lunta? Valitettavasti tällä hetkellä ei. Meillä kävi tuossa muutama viikko sitten, oli ihan oikeasti paljonkin jo lunta välissä, mutta tässä tämä lämpöaalto meiltä vei lumeet, mutta sitä tässä odotellessa, että josko se lumi takaisin meille tänne tulisi. Puhuitte harjoitteluista, että niiden avulla olette päässyt pikkusen niin kuin laajentamaan teidän kokemuksia ja muita. Miten pitkät harjoittelut teillä on ollut? Missä te olette olleet harjoittelussa? Itse olen ollut tuolla Hossassa kesällä ja talvella Harkassa. Eli mua on just tämä aktiviteettimatkailu kiinnostanut. Eli olen ollut tämmöisenä opasharjoittelijana tämmöisissä niin kuin multiaktiviteettiretkillä. Eli sinne on tullut esimerkiksi, meillä oli yksi kahden viikon pätkä, kun Briteistä tuli tämmöisiä teini-ikäisiä teinejä sinne meille Hossaan. Ja siellä sitten harrastettiin melomista ja vaellusta ja sitten fatbikeilla ajamista. Eli ne oli kyllä tosi hyviä reissuja, eli sai ihan oikeasti sitä käytännön kokemusta, miten tämmöisiä palveluita niin kuin järjestetään ja tarjotaan, ja lähinnä se just, että mitä ihmiset jopa haluaisi ostaa ja mikä heille on mielenkiintoista Suomessa. Ja se on ollut oikeastaan hyvä, että itse olen tehnyt tuntiperusteisesti niitä, en sinällään niin kuin kuukausiperusteisesti, niin sekin helpottaa, että niitä voi pätkiä niitä harjoitteluja niin kuin moneen kohteeseen, että sä saat taas vähän niin kuin otetta monesta eri hommasta. Kyllä, viitisen kuukautta se on yhteensä se tavallaan, mitä meillä on, mutta useampaan osaan olen itsekin sen jakanut. Ja olen esimerkiksi ollut siis Ranskassa tämmöisessä pienessä hyvinvointiretriittejä tarjoavassa maantalomajoituspaikassa yhtenä harkkana. Ja sitten tein vuosi sitten kesällä tuolla Seinäjoen elävän musiikkiyhdistyksessä, olin ihan tapahtumatuottajana. Ja sitten nyt olen jatkanut tuolla tapahtumien parissa, eli olen tehnyt tapahtumakoordinointia Elisan kanssa markkinoinnissa täällä, ja sitten nyt olen vielä kainuulaisella joulutorilla tekemässä sit viimeisiä tunteja kasaan, eli hyvin monipuolisesti olen itsekin yrittänyt niitä keräillä, kun siihen kerran mahdollisuus on, niin saapi sitten erilaista kokemusta. Joo. Tässä välissä katsojille tiedoksi, Maria tosissaan oli meillä mukana, kun tehtiin Visit Camp-virtuaalitapahtumaa. Miten tämmöinen virtuaalitapahtuma ja sitten live-tapahtuma, pitää tässä välissä nyt kysyä, että oliko ihan todella erilaista suunnitella olla tapahtumatuottajana virtuaalitapahtuman parissa? Siis tavallaan joo ja tavallaan ei. Lähtökohtahan on sama, eli tavallaan yritetään sitä elämystä tuottaa katsojille, mutta sitten tietysti ne keinot on ihan erit, koska sä et voi tuoda tavallaan hajuja, makuja, muuta tämmöistä välttämättä sinne ruudun toiselle puolelle, mutta periaatteessa siinä haetaan sitä samaa, että elämystä ihmisille. Että tavallaan tähtäin on siellä onneksi samassa suunnassa. Kyllä. Molemmilla on kansainvälistä kokemusta. Sulla Hossassa olet ollut asiakkaiden kanssa paljonkin ja Maria sitten taas olet ollut Ranskassa. Miten te näette kansainvälisyyden? Mitä hyötyä siitä on ollut teille tai tulee olemaan teidän sitten tulevalla työuralla? Siis erittäin paljon hyötyä, koska tai itse ainakin koen, että lähdin tähän koulutukseen esim. Vähän sillä lailla, että apua, että en välttämättä osaa puhua niin hyvin englantia, niin ensinnäkin jo se, että meillä on myös suomenkielisellä linjalla kursseja ja opintoja ulkomaalaisten kanssa ja joutuu käyttämään sitä englantia, niin se on jo antanut rohkeutta itselle, mutta totta kai myös ihan tietoa ja taitoa siitä, että miten vaikka toimitaan erilaisissa kulttuureissa, minkälaisia ihmisiä ja taustoja siellä on jossain ihan eri puolella, mistä itse on kotoisin. Ja sitten toisaalta myös, vaikka puhutaan paljon erilaisuudesta, niin on myös tietysti se, että on jotenkin opettavaista ja hienoa kokea, että minkälaisia samanlaisia ihmisiä siellä sitten kuitenkin loppupeleissä ollaankin. Ihmisiä ollaan kaikki, mutta tosiaan ne tavat ja muut voi vaihdella hyvinkin paljon, että se on ollut hyvin opettavaista. Ja tämän alan kannalta mun mielestä erittäin elintärkeää. Tuossa tulikin niitä pointteja, mitä itsekin ajattelin, mutta sekin lähinnä, että itse olen siinä just siinä kansainvälisellä linjalla, niin se on oikeastaan antanut tosi vahvaa ymmärrystä siitä, että miten ihmiset, jotka tulee eri kulttuureista, niin voi olla erilainen niin kuin kokemuspohja ja hyö voi niin kuin haluta erilaista, niin mun mielestä se on tosi tärkeää esimerkiksi, kun myymään palveluita Suomessa niin kuin muille. Meidän pitää jotenkin ymmärtää se, että heille voi olla hienoa joku toinen, mille myö ei välttämättä anneta arvoa, että se on niin kuin jotenkin tärkeä siihen, että me löydetään se arvo, mitä me voitaisiin heille, ja just tuo englannin kielen taito niin mun mielestä niin kuin tosi tärkeää tällä alalla, kun puhutaan kuitenkin matkailualasta.
niin tuota, se kielitaitokin tässä on kehittynyt niin kuin ihan huimasti. Että tuota, varmasti myös meilläkin suomenkielisellä puolella, minunkin vuosikurssilta, vaikka ei kaikki ole englanniksi, niin se niin kuin hiljalleen hiipii sinne ja kehittyy ja kehittyy. Että niin kuin tuommoinen kansainvälinen kommunikointi niin muiden kanssa niin tosi tärkeää ja antanut kyllä tosi paljon semmoisia hyviä kokemuksia myös sinne työelämään sitten. Meiltä paljon kysytään, että pitääkö olla täydellinen englannin kielen taito siinä vaiheessa, kun tulee opiskelemaan? Eli pitääkö olla kympin oppilas ja kirjoittanut L ja niin poispäin, niin mitä mieltä olette? Tarviiko olla? Ei tarvitse olla. Mä olin silloin, kun mä hain tänne kouluun, niin mä vein itselleni hirveän paineen siitä, että mä en oikeasti pärjää, mitä mä teen hullu, mä oon hakemassa sinne englannin puolelle. Että mä tuun sieltä itkien puolen vuoden päästä kotiin. mutta siis tosi hyvin on mennyt, että kun siis se alussahan se on kaikille vähän se sama lähtö, että me ruvetaan niinku treenaamaan sitä, ja sitä enkkuakaan kun ei opi kuin puhumalla. Niin sitten se vaan yhtäkkiä niinku huomaa, että hetkona, että tämä rupeaa soljumaan, nämä kirjoitukset rupeaa soljumaan, että eihän missään voi olla niinku samaan tien valmis ja niinku priimaa. Että niinku on huomannut sen, että asteittain se koko ajan kehitystä ei niinku itse edes huomaa, mutta varmaan pitäisi katsoa nyt ottaa niitä ykkösvuoden kirjoituksia, että miten paljon on oikeasti edennyt tuo kielitaito, että ei todellakaan tarvii olla. Ja komppaan. Siis joo, täytyy sanoa, että en nyt siis mikään huono ollut lukiossakaan, mutta tavallaan se ajatus itsestä ja englannin kielen puhumisesta niin on ollut hyvin semmoinen, että no niin, että tätä nyt riittää. Että olen enemmän ollut ehkä sinne matemaattis-luonnontieteellisiin aineisiin kääntyvä. Niin siinä kohtaa, kun ajattelin, että matkailuala, niin tuli vähän semmoinen, että minäkö, että mitäs ihmettä. Mutta valitsin suomenkielisen linjan, en ollut ihan niin rohkea kuin Josefiina, mutta kas kummaa, siellä sitten tietysti ensimmäisenä vuonna heti saatiin tietää, että myös englanninkielisiä kursseja on ja heidän kanssaan pitää projekteissa toimia. Ja vähän ehkä hetken aikaa jännitti, mutta niin kuin sanoit, niin sieltäpä se alkaa soljumaan ja tavallaan se, mitä jossakin lukiossa englannin kielen kurssilla istutaan ja mietitään jotain kuulun ymmärtämistä, niin se on ihan eri kuin se, että sä kommunikoit ihan oikeasti sitten, jotka ei välttämättä edes natiivisesti puhu itsekään, niin sitten heidän kanssaan kommunikoit, niin kyllä se siinä kummasti on kehittynyt ja kummasti on pärjännyt ja ei ole tarvinnut tavallaan miettiä ja hävetä yhtään sitä omaa osaamista. Yhden asian vielä voisi lisätä, mikä tuli mieleen, niin meillä suomalaisilla on kuitenkin tosi hyvä englannin kielen taito. Et ei todellakaan, kun kansainväliselle linjalle meni, niin ei tuntuu, että kaikki ne, ketkä tulee ulkomailta, että heillä olisi jotenkin hirmu paljon parempi englannin kielen taito kuin meillä. Et todellakin meillä on hyvät koulutus, me on paljon opiskellaan englantia koulussa, niin kyllä se näkyy. Meillä on kyllä hyvä englannin kielen taito. Sen verran, teillä on myöskin kansainvälisiä opiskelijoita, eikö olekin teilläkin ryhmässä? Muistatko yhtään, oliko teitä monesta maasta sun ryhmässä? Silloin meillä on Ukrainasta, sitten meillä on Vietnamista, Bangladesista, Intiasta tai Venäjältä. Et nämä nyt on ainakin, mitkä nyt tälleen kylmiltään tuli mieleen, mutta totta kai niin kuin muissakin ryhmissä on sitten, ja meille on tullut myös kakkos- ja kolmosvuonnakin niin kuin muitakin vaihtareita, jotka on meillä sitten lyhyemmän aikaa, että ne ei ole koko koulutusta, niin paljon tulee Saksasta ja Hollannista tulee tosi paljon myös. Eli pääsee sitten siinä niin kuin oikeasti puhumaan eri kulttuurista tulevien ihmisten kanssa ja huomaa, että se kieli on aina erilainen riippuen mistä päin olet Joo, tulossa. Joo, kyllä, todellakin. Et todellakin pääsee muiden kulttuurin kanssa, niin kuin saapi kokemuspohjaa niistä sitten. No niin. Hei, meillä on tullut kysymys, mitä kaikkea restonomi voi tehdä? No niin, eli ehkä tässä on nyt semmoinen trauma takana, että aika moni ajattelee, että sanoit, että olet restonomi. No ensimmäisenä saattaa tulla kysymys, että mikä on restonomi? Ja sitten seuraava olettamus on, että sä oot hotellissa tai ravintolassa. Niin ei pidä todellakaan paikkaa, että niin kuin, meillä on niin hirveästi kaikkea. Eli voit olla niissä, mutta voit olla myös monessa muussa. Kyllä, voit olla näissä, mutta sitten jotenkin itse haluan aina painottaa, että mä olen matkailun restonomi. Eli minusta tulee niin kuin ammattilainen matkailun alalle. Eli mä haen sinne, niin matkailualallahan on myös ravintola- ja hotellipuoli, mutta itse nimenomaan painotan siihen niihin muihin, eli ohjelmapalveluihin ja esimerkiksi matkailun markkinointiin. Että restonomi voi toimia niin monessa eri niin kuin paikassa.
Joo, ja itselläkin oli se ajatus, ja hyvin, hyvin monta vuotta oli se ajatus, että jakkupuvun kanssa ollaan siellä hotellin vastaanottotiskin takana, ja en ole edes ajatellut siis, että lähtisin restonomiksi tämän takia, koska en nähnyt itseäni siellä jakkupuvussa. Mutta kas kummaa, omat tiedot ja varmaan myös koulutukset on kehittynyt, ja sitten jos miettii nyt tätä hyvinvointi- ja aktiviteettimatkailua, niin ei olla jakkupuvussa, vaan saatetaan olla joogaasuhteissa tai sitten toppapuvussa jossain haskisafarilla. Hyvin on niin kuin erilainen käsitys nykyään itsellä siitä, mitä voi tehdä. Ja sitten jos on noita työpaikkoja katsellut, niin hyvin paljon siitä riippuu, mitä olet itse opiskellut, minkälaisia projekteja on ollut, minkälaisia kursseja on ollut, että mitä voit tehdä, kun kysyttiin, että mitä kaikkea voi tehdä, niin hyvin paljon riippuu sinusta itsestäsi. Mitä vain, että matkailumarkkinointia etenkin tuossa mietin, että hetkon, että olisiko vaikka joku yritys edelliskesänä niin ollut just joku kaupungin tai kunnan tämmöinen matkailualan työ ollut siellä, mitä olisi pystynyt tekemään tavallaan sitten heille markkinointia tai muuta. Et ei tavallaan tarvitse olla vain sitä, mitä on kouluaikana hyvin tiiviisti tehnyt, että okei, että nyt on rämpinyt metässä, niin tulevaisuudessakin lämmin metässä. Vaan tosi paljon niistä kursseista, projekteista ja omasta kiinnostuksesta ja aktiivisuudesta riippuu, mitä voit tehdä. Eikä hyvin laaja kenttä. Kyllä. Mitä vain? Täällä on tullut kysymys, onko tämä elämä vaan opiskelua? Onko yhtään vapaa-aikaa? Muistaakseni sanoin tuossa aikaisemmin, että 24/7 opiskelua, kun valitsin tämän päivälinjan. No ei suinkaan. Ihan siis Kamohan järjestää esimerkiksi erilaisia aktiviteetteja. Nyt tietysti koronan aikaan vähän erilaista. Erilaista, mitä ollaan aikaisempina vuosina, mutta hyvin kerkee elämään ja okei, osa tekee työtäkin siinä vielä sitten, mutta hyvin kerkee elämään ja pitämään hauskaa ja luomaan uusia tuttavuuksia, ystävyyksiä ja näin päin pois. Kyllä, tässä välissä Kamo on siis meidän opiskelijakuntamme, joka on erittäin aktiivinen meillä täällä kampuksella näissä järjestämässä. Mutta Josefiina, sinulla nyt pakko tässä niin kuin tähän palata. Me juteltiin aikaisemmin, sinä olet päivätoteutuksessa ja sinä olet tehnyt töitä koko opintojen ajan. Onko sulla yhtään vapaa-aikaa? Joo, yöllä kun nukun. ja sitten tämä meidän liikuntapuolihan järjestää kanssa kaikki, että pystyy olemaan niin kuin liikuntavuoroilla, pystyy liikkumaan ja salilla käymään ja näin, että on niin kuin mahdollisuuksia tehdä sitten muutakin kuin vaan opiskella. Itse on nyt vähän huono esimerkki, koska meikäläisen vapaa-ajat on oikeastaan siellä töissä sitten, että, mutta oikeastaan se on ollut yllättävän helposti mennyt tuo päivä opinnot ja työ, että opettajat on auttanut tosi paljon, koska hyö on niin kuin joustaa, niin se on niin kuin auttanut siinä jaksamisasiassa. Ja oikeastaan sekin on helpottanut itsellä aika selkeät sävelet sen mukaan, että miten paljon jaksaakaan sitten tehdä, että kaikkea ei edes pystykään sitten, että se on oikeastaan ollut tärkeä taito, mitä tässä on myös tullut treenattua, mutta en ole kokenut, että olisi jotenkin ollut koko ajan semmoista hiilostamista ja painamista, vaan että kyllä meillä on, ja meillä muutenkin opintoihinkin kuuluu tämmöisiä myös niin kuin retkiä esimerkiksi Hossaan, tai nyt just oltiin nyt syksyllä opintomatkalla Tiilikkajärvellä, että oltiin ihan yötä siellä teltoissa ja harjoiteltiin melomista, ja että ei tämä opiskelu pelkästään ole vaan kirjojen lukemista, että niin kuin näihin opintoihinkin kuuluu kaikkea mukavaa, että ne on tosi kivoja ollut ne opintomatkat. Joo. Nyt pitää vähän klätä taaksepäin, tuli pari välikysymystä tuossa, niin oli joku ajatus mulla äsken. Harjoitteluista. Sanoit, että teidän harjoitteluillakin pystyy siis ohjaamaan vähän sitä, että mihin suuntaan haluaa niin kun, elämässään ja omalla urallaan mennä. Miten te näette nämä harjoitteluiden mahdollisuudet? Niin kun, onko teillä esimerkiksi löytynyt harjoittelupaikat hyvin ja onko ne ollut sellaisia, että ne on sitten tukenut teidän? No itse olen kyllä kokenut sen, että on löytynyt helposti, kunhan itse rupeat vaan niinku ehtimään se harjoittelupaikka. Ne ei välttämättä tule sinulle sähköpostilla, minkä opettaja laittaa. Että niin kuin itse olen huomannut tämmöisen, että ihan vanha kunnon puhelin käteen ja soitto ja kysyä ihan reilusti tämmöinen tilanne, voitteko ottaa minut harjoitteluun, mikä on tilanne. Niin tälleen on ovet auennut ihan. Et on toiminut meikäläisillä hirmu hyvin. Se oma aktiivisuus ihan siis muutenkin koulutuksessa on tärkeää ja erityisesti tuossa, kun harkkapaikkoja hakee. Eli itsekin on ollut hyvin aktiivisena tavallaan etsimässä niitä omaa kiinnostusta ja omaa tulevaisuutta tukevia harjoittelupaikkoja. Ja jos ei nyt helposti, niin tavallaan kuitenkin olen iloinen siitä
miten jouhevasti kaikki on mennyt, että on päässyt sellaisiin paikkoihin, mitkä on kiinnostanut ja mitkä on ollut kuitenkin myös oma urakehityksen kannalta erittäin hyviä paikkoja, että sieltä on saanut, jos ei nyt tulevaisuuden työpaikkaa, niin kuitenkin tärkeitä oppeja ja sitten kontakteja. Miettii tapahtuma-alaakin, niin siellä ne kuitenkin kontaktit niin on arvokkaita asioita. Kyllä. Harjoittelun lisäksi hän KAMKissa on paljon yleensä työelämäyhteistyötä erilaisten projektien ja hankkeiden ja muiden parissa. Oletteko te olleet tällaisissa projekteissa tai hankkeissa mukana sitten? Joo, ja ensinnäkin ne on mun mielestä tosi hyvä asia tavallaan erityisesti tässä meidän alalla, koska tätähän ei pelkästään kirjoista lukemalla opi ja siellä koulun penkissä istumalla, että harjoittelut ja projektit on mun mielestä erittäin hyvä lähtökohta sille, että oppii oikeasti sitä alaa ja sitä, että mitä se ihan oikeasti on käytännössä se matkailualan tai vaikka se tapahtumatuotannon työ. Ja meillä on esimerkiksi ollut siis hyvin erilaisia projekteja, missä on itse ollut mukana, mutta on esimerkiksi tuossa Höyrylaiva-koudalla oltu miettimässä matkailupaketteja ja tuotteita heille. Ja sitä kautta itse asiassa yksi projektiryhmäläinen sai kesätyönkin. Se oli erittäin näppärästi hoidettu siis häneltä. Ja sitten on ollut esimerkiksi tuonne Kartanohotelli Karolinenpuriin, ollaan mietitty aamupalatuotteita, tämmöisiä mukavia hetkiä ollut sinne päin. Ja sitten tosi paljon tietysti on tullut noiden tapahtumien pohjalta kontakteja, että Kainuulaisen joulutorin kanssa ollaan yrityksiin yhteyksissä, kun sitä ollaan tuotettu. Ja sitten yhtenä myös toi Linnanvirta kaupunkikulttuuritapahtuma, niin siinä ollaan saatu myös olla järjestelemässä mukana ja sitten päästy tekemään vaikka ja mitä. Joo, nämä projektit on ollut oikeastaan niin kuin se väylä, millä sä muutat sen teorian niihin niin kuin käytännön juttuihin, mihin sä rupeat sitä teoriaa soveltamaan. No, projektit on ollut tosi hyviä just sen kannalta, että sä saat ne opit koululta, mutta sitten että sä näet käytännössä, mitä se on, mitä niin kuin työkaluja sä tarvit ja mitä sä et tarvi. Et itsellä on ollut semmoista, meillä on parina vuonna ollut tämä Nordic Business Forum live-striiminä, että on menty ihan elokuvateatterin kahtomaan live-striimiä, ja ne on ollut tosi hienoja, että ne on niin kuin kansainvälisiä puhujia, niin sieltä on tullut tosi paljon oppia. Sitten viime marraskuussa olin tässä SLAS-teknologiatapahtumassa Helsingissä vapaaehtoisena siellä töissä. Me pystyttiin sinne hakemaan ja sitten pääsin sinne ja olin siellä, niin se oli myös tosi hieno kokemus, että näet, miten tämmöinen, niin kuin miten Suomessa osataan, miten tämmöinen hieno ja iso tapahtuma se SLAS oli. Että siinä oli kyllä niin kuin kansainvälistä meininkiä jos jossain. Ja sitten näitä muita projekteja on myös ollut. Esimerkiksi on tämmöistä niin kuin lapsille suunnattua luontopolkua suunniteltu. Ja no tällä hetkellä on semmoisessa projektissa, että suunnitellaan tapahtumamarkkinointia. Että miten tämmöiselle niin kuin luonnossa tapahtuvaa liikuntaa ja sille on uusi tapahtuma tulossa ja siihen suunnitellaan markkinointia. Että tosi niin kuin erilaisia projekteja ja se taas sä pystyt vaikuttamaan myös siihen, että niin kuin, mitä sua motivoi, niin sä pystyt valihtamaan niitä projekteja. Toki aina kannattaa silloin alussa myös ottaa semmoisia, mitkä ei välttämättä ole niitä ykkösjuttuja, mitkä ajattelee, että no ei minua tämä kiinnosta. Mutta sitten se voikin olla, että sieltä tulee jotain. Et kannattaa vähän niin kuin mennä mukavuusalueen ulkopuolelle myös. Eli silloin saa vähän enemmän irti ehkä opinnoista ja itsestäänkin. No joo, et ei ole ehkä niinku kehittävin tapa olla ensimmäisenä, että ei, en tykkää, ei kiinnosta. Että on oppinut itsekin, että on ollut itsekin, että ei ole kyllä ykkösjuttu, mutta sitten kun on mennyt vähän venyttämään mukavuusaluetta, niin kyllä sieltä tulee jotain. Ja samalla se vahvistaa myös sitä omaa, mikä on se sit ykkösjuttu. Niin sitten sä niinku jotenkin rohkeammin lähdet myös ajamaan sitä, mikä sua niinku eniten sit kiinnostaa. Paljon on puhuttu opinnoista ja mitä voi ottaa ristiin, kaiken näköistä. Mitä muita juttuja te opiskelette? Mitä te ihan konkreettisesti siellä olette opiskellut teidän opintojen aikana? Minkälaisia kursseja teillä on ollut? Tai? No ykkösvuos oli oikeastaan semmoisia perusopintoja, eli tehtiin just vähän tätä ruokapalveluita myös, että saadaan vähän semmoista niin kuin otetta semmoista ruokapalveluista ja myös niin kuin sitä niin kuin hospitality-puolesta, eli niin kuin näistä hotelleista ja muista, niin otettiin vähän niistä semmoista tuntumaa. Ja sitten kakkosvuonna päästiin jo sitten erikoistumaan niihin, että haluatko enemmän sitä hyvinvointia vai sitä aktiviteettipuolta, ja sieltä on tullut sitten muuta, että miten tehdään erilaisia lajeja, miten niitä, niin kuin miten fat bikeja, minkälaista se on, miten tehdään esimerkiksi tämmöisiin palveluihin videoita ja sisältöä näistä aktiviteettimatkailun tuotteista. Että tosi niin kuin semmoista monipuolista ja niin kuin sanottu, niin ne projektit on sitten ne, mitkä niin kuin täydentää sitä. Että
Ja samalla tavalla meilläkin suomenkielisellä, että ensimmäisenä vuonna perusopintoja saa tavallaan hyvän pohjan vähän kaikesta ja sitten syvennellään esimerkiksi tuonne niin kuin matkailun kuljetuspalveluihin. Ja samaten meillä on niitä ruokapalveluita ollut siellä, eli kyllähän matkailuna syöminenkin kuuluu, niin ollaan päästy myös sitten siihen tavallaan saamaan sitä kosketuspintaa. Ja sitten hyvin paljon meillä on sitten jatkossa tavallaan toisena ja kolmantena vuonna niin ollut niitä projekteja just sen takia, että tavallaan sitten pystyy vielä enemmän suuntautumaan siihen omaan kiinnostukseen. Ja sitten sitä kautta ollaan tietysti ei pelkästään vain tehty siellä projektiopinnoissa, vaan myös tavallaan opiskeltu, että mitä siihen projektin onnistumiseksi täytyy sitten tietää. Myös sieltä ehkä kirjoista kansista tai googlettelemalla, niin tietysti myös siellä ollaan jatkettu vielä sitten opiskelua ja sitten sitä suuntautumista ja sitten spesifimpää tietotaitoa. Nyt nykyinen maailmantilannehan on mikä on. Ja korona vaikuttaa hyvin paljon ja erityisesti se on nyt vaikuttanut tälle matkailupuolelle. Miten te näette sen, että minkälainen on matkailun tulevaisuus, minkälainen teillä tulee olemaan tulevaisuuden työkenttä ja minkälainen on ehkä uusi normaali? Se tulee olemaan varmasti erilainen, mitä ollaan aikaisemmin ajateltu, mutta mikäpä ala täällä nyt toisaalta pysyisi muuttumattomana ja varsinkin matkailuala elää hyvin paljon, koska trendit elää, se mikä ihmisiä kiinnostaa, se elää. Ja tavallaan tämäkin on ehkä sellainen yksi asia, mihinkä nyt vaan täytyy reagoida. Täytyy tulla vielä monipuolisempia ammattilaisia, jotka pystyy ehkä luotsimaan tästä nyt sitten matkailualan tästä koronastakin yli. Ja itse tavallaan mietin sitä niin, että elämysten jano ei ihmisiltä mihinkään lopu. Ja ihmiset haluaa matkustaa, ihmiset haluaa kokea asioita, saada niitä elämyksiä, eli tavallaan matkailu ja tapahtumien tuotanto niin ei tule loppumaan, että muotoansa se voi muuttaa, mutta sitten taas siihen sitten reagoidaan. Ja tosiaan erilaisia varmasti tulee olemaan tulevaisuudessa ne työpaikat, mutta en pistäisi pahaksi, vaikka sitten jotain virtuaalimatkailua tai muuta siellä olisi sitten sen perinteisen matkailun ohella. Ja sitten toisaalta se, että varmasti tästäkin palataan, jos ei nyt entiseen normaaliin, niin kuin sanoit, niin uuteen normaaliin, että sinänsä myös varmasti ihan tavallaan se tavallinen matkailu ja muu tämmöinen niin tulee jatkumaan jossain muodossa. Ja sitten loppuihin reagoidaan ja opiskellaan lisää ja mietitään ja ihmetellään. Joo, ja siis kyllähän itse, että kyllähän tässä on moni ala kärsinyt tästä kriisistä, mutta toisaalta niin kuin se ajatus myös siitä, että tämmöiset kriisit pakottaa myös niin kuin kehittämään niitä palveluita, joita tarjotaan. Et jotenkin ehkä sekin, että se on ollut semmoinen perusongelma, että miten myydään palveluita esimerkiksi kotimaisille matkailijoille. Että niin kun se olisi semmoinen, mitä kannattaisi, tai itsekin haluaisin niin kun tutkia ja kehittää, että miten me saataisiin myytyä kotimaisille matkailijoille enemmän näitä palveluita. Itse on kuitenkin silleen peruspositiivinen, että luonne, että kyllä niin kun ulkomaalaisia matkailijoita tulee Suomeen varmastikin jossain vaiheessa taas. Mutta että tämä olisi niinku hieno hetki nyt vähän miettiä sitä, että miten sitä meidän niinku kotimaiset niinku matkailijat ja heidän niinku käyttäytyminen, mitä hyö voisi niinku ostaa ja mitä palveluita hyö voisi käyttää. Ja sitten se myös, että niinku jotenkin tämä on ollut se hetki nyt luoda sitä todella laadukasta sisältöä noihin markkinointikanaviin, että niinku tehtäisiin vähän sitä luota sitä kuvaa ja sitä unelmaa sitten niille ulkomaalaisille matkailijoille, jossain vaiheessa varmasti tulee Suomeen, että heille tulisi se himo ja että nyt on kyllä päästävä Suomeen. Että jotenkin tämäkin on ollut nyt se hetki tehdä just sitä niin kuin materiaalia. Eli ei ole synkeä ja tumma tulevaisuus teillä edessä, vaan enemmän semmoinen niin kuin uutta kohti. Joo, jotenkin semmoinen, niin kuin, että ehkä tämä on niin kuin nyt kehityksen paikka ja toivottavasti tästä niin kuin opitaan ja sitä tuleekin sitä kehitystä, että ei vaan mennä takaisin niin kuin niihin vanhoihin toimintapoihin. Että jotenkin tämä olisi sellainen hetki, että vähän niin kuin kehitelläänkin näitä meidän matkailua alana ihan. Joo. Tässä välissä muistutus, laittelkaahan niitä kysymyksiä tulemaan siellä, jos on. Siellä onkin ohjeita siellä chatissa, miten ne pääsee laittamaan tänne sitten meille, niin vastaillaan. Sen verran sanon tässä vaiheessa, eli turismi englanninkielisenä koulutuksena on meillä yhteishaussa silloin tammikuussa, eli 7.–20. tammikuuta on sitten hakuaika sille puolelle. Ja sitten suomenkielinen restonomikoulutus on sitten siinä toisessa yhteishaussa 17.–31.3.
Ja silloinhan haussa nämä kaikki meidän muutkin KAMKin koulutukset sitten samaan aikaan. Englanninkieliset silloin ensimmäisessä ja suomenkieliset toisessa yhteishaussa. Mutta tehdään vielä sen verran, te olette molemmat tullut vähän kauempaa. Kajaani ja KAMKki ei ehkä ole olleet teille niin tuttuja silloin, kun te olette tänne tullut, niin mitäs mieltä, minkälaista on ollut olla Kajaanissa ja minkälaista on ollut KAMKissa täällä Kajaanissa? Joo, siis olen kyllä tykännyt niin kun Kajaanin ammattikorkeakoulusta just siinä, että niin kun aina tuntuu, että on, niin kun se joustonvara löytyy. Aina pystyy niin kun keskustelemaan asioista, sä voit tosi paljon niin kun muokata, niin kun on jo puhuttu monta kertaa, niin voit tosi paljon niin kun muokata niitä sun opintoja. Ja sitten kun on pienemmät niin kun luokkakoot tietenkin, niin se on jotenkin helpompi, varmaan opettajatkin enemmän niin kun tutustuu meihin ja tietää meistä enemmän. Niin se on jotenkin semmoinen niin kun yhteisöllinen tunne. Ja kyllähän tämä on niin kun tosi helppo kaupunki silleenkin, kun on pienempi, niin tosi niin kun helppoa liikkua paikasta toiseen. Et jotenkin se semmoinen yhteisöllisyys on ollut se, mistä on tykännyt. Mäkin sanon tuosta yhteisöllisyydestä kyllä, että just se, että on tiiviit ja pienet luokat ja sitten tavallaan pienempänä ammattikorkeakoulua, niin tulee myös niihin opettajiin tavallaan ihan erilainen yhteys, mitä sitten isommassa koulussa. Ja se on mahdollistunut monet tavallaan joustat suuntaan ja toiseen. Että itse ehkä hämmästyin siitä, kun muutin Seinäjoelta, että Suomenkin sisällä muuttaessa voi tulla koti-ikävä. Et ensimmäinen vuosi meni ehkä vähän sillä, että okei, että no tulin opiskelujen takia ja ehdottomasti kannatti tulla, mutta että oli ikävä sinne Seinäjoelle, mutta kummasti sitten tavallaan sydän on juurtunut tänne ja sitten kun on antanut niitä mahdollisuuksia ja tavallaan nähnyt ne, että okei, että no mitäs erilaista ja hienoa täällä Kajaanissa on, niin on kyllä nähnyt myös niitä positiivisia asioita, miksi sitten tavallaan jatkossakin täällä asustella. Että erilaistahan se on, jopa näin Suomen sisällä, niin tavallaan se kaupungista toiseen muutto ja sitten tavallaan ne mahdollisuudet, mitä voi tehdä ja minkälaisia vapaa-ajan viettomahdollisuuksia vaikka on, mutta se, että jokaisessa kaupungissa niitä on, että sitten vaan selvittelemään. Ja sitten justiin tuo tavallaan yhteisöllisyydestä, että luokkakavereihin on saanut helposti yhteyden, koska ne luokkakoot on niin pienet, niin siinäpä sitä keksiikin jo tekemistä vaikka minkä sorttista. Eli ihan positiivinen yllätys ehkä ollut tämä Kajaanikin teille. Joo, meiltä kysyttiin, että mitä muuta voi opiskella, jos matkailu ei kiinnosta. Eli katsotaan englanninkielisellä puolella, eli silloin tammikuun yhteishaussa, niin tosissaan tämä turismi. Sen lisäksi siellä on international business, e-sports business ja sitten sports and leisure management. Eli nämä on nämä AMK-tasoiset bachelor-tutkinnot, jotka on silloin ensimmäisessä yhteishaussa. Suomenkielinen esittely international businessista löytyykin jo tuolta Twitchistä, sen voi käydä sieltä katsomassa. Ja sitten myöhemmin se tulee sinne meidän nettisivuille sekin sitten. Ja suomenkielisellä puolella sitten meillä onkin vähän enemmän niitä koulutuksia, ja ne on siinä toisessa yhteishaussa silloin maaliskuussa. Eli sieltä löytyy liiketaloustradenomi, ja se löytyy samassa kuin tuo international business, niin se on siellä Twitchissä jo katsottavissa se esittely. Ja sen lisäksi löytyy myös tietojen käsittely, tradenomi-koulutukset. Niistä ei vielä tätä esittelyä pidetty, mutta ne tulee myöskin hakuun. Ja tietojen käsittely, tradenomi-koulutuksethan on nämä meidän peliala sekä datacenter-ratkaisut. Sitten jos kiinnostaa sosiaali- ja terveyspuolen opinnot, sieltä löytyy sairaan- ja terveydenhoitaja-opinnot päivätoteutuksena. Ja nyt uutena meillä alkaa monimuotokoulutus sosionomikoulutukseen. Eli sinne tulee vähän lisää koulutusta. Insinöörikoulutusten puolelta meiltä löytyy rakennus- ja yhdyskuntatekniikkaa, konetekniikkaa sekä tieto- ja viestintätekniikkaa. Ja tieto- ja viestintätekniikassa kannattaa huomioida, että siellä on kaksi erillistä hakukohdetta. Eli siellä voi hakea tänne datasta tekoälyyn koulutukseen, mikä keskittyy datan käsittelyyn ja hallintaan ja tekoälyratkaisuihin. Ja sitten löytyy tämä toinen koulutus sitten, mikä on peliteknologia ja älykkäät järjestelmät, mikä on sitten keskittyy enemmän pienelektroniikan ja Internet of Thingsin ympärille. Ja sitten löytyy myöskin liikunnan ohjaaja koulutus sieltä sitten myöskin. Ja tosissaan aina englanninkieliset koulutukset tammikuussa haussa ja suomenkieliset koulutukset sitten maaliskuussa.
onko teillä, tuleeko vielä jotain, mitä haluaisitte kertoa restonomiopinnoista KAMKissa? Mikä on jäänyt parhaiten teillä mieleen? Te olette kuitenkin jo suht pitkään täällä ollut nytten, niin mikä on ollut semmoinen teidän opintojen ehkä kohokohta, tai mikä on jäänyt parhaiten mieleen, onko tullut joku aivan massiivin moka tehtyä? Tai... Ei mennä niihin mokiin nyt enempää, mutta jouluihmisenä sanoisin, että kainuulainen joulutori vuosittain tosiaan järjestetään se, ja on ollut ihan opintojen alusta asti siinä mukana, eli tapahtumatuotanto on ollut hyvin, hyvin kirkkaana mielessä, ja sanoisinkin, että opiskeluista on jäänyt kaikenlaiset tapahtumat, että myös ne, missä on ollut järjestäjänä, mutta myös sitten ne, että missä on ollut osallistujana, että on ne sitten ollut hamon järjestämiä tai sitten ihan vaan, että ollaan hupailtu jotain koulukavereiden kanssa, niin ne on kyllä jäänyt sellaisina ihanina muistoina mieleen. Joo, ehkä niinku harjoittelut on jäänyt mieleen. Ne on ollut tosi, ei olisi niinku ennen tätä koulua ollut mahdollista päästä noihin hienoihin paikkoihin kokea tuommoisia asioita, että harjoittelut on jäänyt mieleen ja sitten niin kuin opintomatkat on jäänyt mieleen, että oikeasti päästään tekemään niitä asioita. Ja sitten ehkä niin kuin semmoinen kokovaltainen semmoinen tiedon määrä, että kyllähän se niin kuin virkistää ihmistä ihan älyttömästi. Et itsekin kun on alavaihtaja, niin se on jotenkin, se on niin jännä, miten paljon se niin kuin piristää. Että se tulee jotenkin ihan, että hei, että tässähän kaikki ovet auki. Että ja sitten semmoinen, että oikeasti mähän tiedän jotain jopa jo asioista. Että niin kuin varsinkin nyt kolmantena vuonna jotenkin tullut, että hei, että tästähän, mustahan saattaa tulla ammattilainen tässä. Se olisi tavoitteena. Joku saattaa palkata minut. Et niinku, se on kans jäänyt, että en ole kyllä katunut. Tämä on kyllä tuonut niin paljon niinku uutta elämään. Ja tuohan täytyy lisätä, kun ollaan tämmöisiä ammatinvaihtajia, että siis en tiedä Josefina sinun ikäsi, mutta itsekään en ole ihan sieltä nuorimmasta päästä opiskelija, niin täytyy sellainen sanoa, että aina kannattaa miettiä sitä, että onko oikeassa paikassa ja pitäisikö vaikka hakea just johonkin korkeakouluun opiskelemaan tai muuta alaa, ja sitä ei kannata säikähtää. Itsekin mietin, että no voi vitsi, että onko tässä nyt mennyt hukkaan nämä vuodet, kun on hakenut muualle ja istunut sittarin kassalla ja näin, mutta ei todellakaan ole mennyt. Että täällä on myös sen oppinut, että tavallaan kaikesta, mitä on aikaisemmin tehnyt, niin jossain kohtaa siitä on kuitenkin hyötyä. Että se eletty elämä, niin ei se ole hukkaan heitetty, vaan ihan kannattaa sitten vaan miettiä, että siitä on myös hyötyä. Ja sitten ajatellaan, että nyt mennään eteenpäin ja mitäpä seuraavaksi. Hyvä. Joo, siis lähinnä just tuohon alavaihtoon, että niin kuin itsekin otin riskejä, kun jos sä oot niinku tottunut tiettyyn elintasoon ja sulla on jo nämä niinku rutiinit ja näin, niin otin sen riskin ja lähin, ja onhan tämä antanut ihan niinku hirveästi. Et kyllä kannatti tehdä tämä muutos. Hyvä. Kiitos teille, kun olitte täällä mun kanssa. Ja kiitoksia teille siellä toisellakin puolella. Ja muistakaahan sitten käydä katsoa nekin meidän seuraavien esitysten ajat. Ne löytyy sieltä meidän KAMKin verkkosivuilta, eli sieltä hakijalle valikosta löytyy koulutusesittelyt ja sieltä löytyy nuo kaikki tulevat esittelyt sitten. Eli seuraavana meillä on torstaina on sitten peliala, data center ja e-sports business esittelyssä. Ja eikä kannata unohtaa tätä meidän Visit KAMK-sivustoa, missä myös Maria on ollut mukana. Eli sieltä Visit KAMK-sivustoltahan te pääsette tutustumaan näihin meidän koulutuksiin vähän eri näkökulmasta. Te pääsette näkemään myöskin sieltä 360 kuvina meidän erilaisia tiloja. Pääsette tekemään siellä tehtäviä ja vähän katselemaan, että minkälaista täällä KAMKissa oikeasti on. Siellä on 6 erillistä osiota, ja jos rekisteröityneenä siellä sivustolla suorittaa ne kaikki 6 osiota, niin sieltä sitten tulee Kajaanin ammattikorkeakoulun vapaasti valittaviin opintoihin 1 opintopiste, ja sen lisäksi sieltä lähetetään myöhemmin postitse myös Hesburgerin lahjakortti kaikille näille suorittaneille. Eli kannattaa mennä sinne rekisteröityä ja ruveta tekemään niitä tehtäviä, niin pääsee tutustumaan vähän paremmin ja siitä vähän jotain kivaa itselleenkin saa. Mutta kiitos vielä kerran kaikille ja nähdään sitten taas seuraavalla kerralla. Moi moi!